lähetään sitä tätä Toyota Crownia tonne Turun holleille viemään. Tosiaan sama homma kuin viimeksi Bladen kanssa. Tein tästä nyt alustavat kauppasopparit ja 3,5 V6:lla 2GR bensakone ja lähden rullailen nyt tällä kaarinalla. In my grave, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way. Saavuin nyt tänne Turun toimipisteelle, otan auton tonne sisälle ja oottelen asiakasta, että se pääsee koe ajamaan. Highway, and in the driveway is a nice range, cause I grind through the climb, I invite. Kaupathan tuli tästä Toyota Crownista ja asiakas nyt lähtee sitten tästä eteenpäin kuljettamaan tätä yksilöä. Erityisen iso kiitos asiakkaalle ja onnittelut uudesta autosta. Tällä kertaa menen tosiaan Jessen kyydissä takaisin. Nyt on puljo kiinni, niin lähdetään jatkaa kohti Vantaalle. Jesse heitti mutta omalla Crownilla tänne Vantaalle ja mä lähden jatkamaan Aqualla Mäntsälää päin. Kiitos. Ja sitten taas kylmää autoa. Se olisi nyt niinku kotona, kello on 8:15. Äkkiä sai taas yhä päivä vierähtää. Se on vaihteeksi uusi päivä, tänään on työpäivä ja mä lähden tuolla Crownilla tänään liikenteeseen. Anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Better see with the negativity. Tästä GS350:stä tehtiin kaupat ja törkeä siisti kokonaisuus. Onnittelut uudelle omistajalle ja kiitokset kaupoista. Joo, tänään laitoin ton vapaavirtaussuodattimen tänne konehuoneen puolelle. Otetaan tosta vähän valoa. Mark 2:sta nyt laitoin ton suodattimen tohon ja markkiin hommaan uuden. Katsotaan miltä se nyt kuulostaa. Pari viikkoa tullut käyty tallilla, ollut niin paljon kaikkea muuta. Joo, mihin sitä jäätiinkään viimeksi? Sen verran muutoksia tähän omaa suunnitelmaa, että aion jättää tänne ton sulake kautta rele boksin, koska siitä tulee aivan jäätävä iso homma. Mulla oli tosiaan täältä purettuna se kojelauta, mutta toi lämmityslaite, kotelo ja kaikki pitäisi tuolta purkaa, että pääsis johtosarjaa edes jotenkin käsiksi, että sen saisi vedettyä sieltä pois. Niin mä en halu lähteä niin laajasti tätä sitten muokkaamaan. Aluksi mä ajattelin, että sen johtosarjan saisi täältä niinku ihan pujotettu pois tonne sisälle, mutta siellä on heti lämmityslaite kotelo vastassa, niin se ei ole ihan niin helppo homma, niin saa jäädä tää tänne ja vedetään sitten johdot tuolta piilosta, että ne ei ole täällä konehuoneen puolella. Ajattelin, että tässä ennen duunia menoa käy kukkakaupasta hakemassa mutsilla ja kukat. Mutsi täyttää tosiaan tänään 48. Käyn tiputtaa nyt lahja ja noi ruusut ja onnittelen ja lähden sitten töihin päin. Pari päivää ollut pienessä flunssassa ja ollut veto pois kokonaan ja nyt töiden parissa taas ja tän kyseisen kallinan Joona myi ja tää viedään huollon puolelle. Täällä on mukavan liukas keli. Mikä sun mielipide on kallinasta? Hyvä. Kallina hyvä. On. Stop murtomiehet. Nyt se olisi aika mennä itse videon aiheeseen. Paljon maksaa Toyota Supra Japanista Suomeen ja mulla on 3 esimerkkiä, jotka tsekataan tänään tällä videolla, että mitä auto maksaa Japanin päässä ja mitä kaikki kului tulee ja paljon se auto tax-freeina tuosta hangosta noudettuna. Lähetä tsekkaa. Ja meillä on tänään se legendaarisin neloskoppainen Supra aiheena ja 3 esimerkkiä siitä. Videolla varmasti katsojia, jotka ei ole katsonut sitä ekaa videoa, niin mistä se hinta koostuu? Niin käydään se vielä nopea tässä läpi. Auton ostohinta, huutokauppakulut,
rahtikulut. Näistä kaikista tulee tullimaksu 5%, alvit 24% ja satamamaksu. Eli kuudesta eri osiosta koostuu tää auton hinta. Ja tää on tax-free hinta, muistakaa. Tässä ei ole niinku mitään niinku tuontikuluja, tässä ei ole auton katsastusta, tässä ei ole auton verotusta eikä noita huoltokuluja. Niin tässä on kulut laskettuna, että sä saat sen auton haettua Hangon satamasta esimerkiksi kotiin. Mut lähdetään kurkkaan vaihtoehdot. Supra numero ykkönen. Tää on aika karseessa kondiksessa ja tää tuli sopivasti tuossa huutokaupassa vastaan, kun mä selasin näitä. Tässä on aika hyvän esimerkin, että miten paljon näinkin paska yksilö maksaa. Ja tää kyseinen Supra on 94 vuoden Mapari manuaali, eli kaksi itset GE-tekniikalla, eli ei oo turbotekniikalla, mutta manuaaliaskilla kyllä. Tällä on 152 000 kilometriä ajettu. Tää on greidaamaton yksilö. Mitä tarkoittaa greidaamaton yksilö? Eli huutokauppaan kun tulee auto, niin se auto arvioidaan läpi. Siellä laitetaan kaikki speksit, kaikki niin kuin pienemmätkin virheet, kaikki merkataan niin kuin ylös. Mutta jos se on greidaamaton auto, niin sitä palvelua ei ole käytetty. Eli se auto on mennyt semmoisenaan huutokaupattavaksi. Siitä ei niin kuin tiedä mitään. Ainoastaan kun noi perustiedot, runkonumero, kilsat ja näin edespäin. Mutta sinne ei ole merkattu mitään, mitä sen auton suhteen olisi niinku tehty tai mitä vikaa siinä on ja näin edespäin. Eli käytännössä ostat niinku sikaa säkissä. Ja kuten tuosta kuvista näkee, niin on se osumaa saanut ja siipi puuttuu, yksi jalka siinä on paikallaan ja hitti on ottanut. Niin mut uskokaa pois. Toi maksaa. Tää kyseinen Supra myytiin huutokaupassa 1,963,000 jeniä. Ja tää tekee euroissa aika tarkkaan pyöristettynä 14,000 euroa. Ja tää on tässä vaiheessa pelkkä auton ostohinta. Mennään samakaavan mukaan. 850 se huutokauppakulu ja sitten 2500 se rahtikulu. Ja näistä kaikista kuluista maksetaan 5% tullimaksua ja sitten kun se summa on selvillä, siitä alvi 24%. Ja tähän tulee vielä Suomen päässä se 190 euroa satamamaksu. Ja auton hinta tax-freenä on täällä Suomessa 22,800 euroa pyöristettynä, että sä voit sen noutaa siitä ja viedä kotiin. Miettikää, 22,800 tommosesta vapari manuaalipelistä. Ei muuta kuin seuraavaa. Sitten Supra numero 2. Mun piti ottaa tähän ihan vertailun vuoksi myös hyvän kuntonen vapari manuaali Supra. Ja tää oli huutokaupassa neloskreidillä. Eli tosi upeen kuntoinen peli. Kuten tuossa kuvista näette, niin on se eri luokkaa mitä toi aikaisempi oli. Eli tosiaan kaksi itset GE, vaparikoneella tääkin on ja manuaaliaskilla. Ja tää on myös paljon uudempi, tää on 2002 vuoden malli. Ja tällä on 120 000 ajettu, eli 30 000 vähemmän mitä tuossa edellisessä. Ja tää kyseinen yksilö myytiin huutokaupassa 3,635,000 jeniä. Ja paljon se tekee euroissa. Oikeesti mä joudun tässä välissä, että se laskee. Mut siis joo, ihan pieni hetki. Ja pyöristettynä auton ostohinta 25,950 euroa. Tähän tuli se huutokauppakulu 850, rahdit päälle 2500 ja tästä köntästä 5% tullimaksua ja sitten siitä potista 24% alvia. Ja siihen päälle sitten 190 euroa ja se tekee yhteensä 38,300, et sen olisi saanut noudettua Hangosta pois. Ja muistakaa, tää oli vapari Supra. Voidaan nopea vilkaista, mitä meillä on tällä hetkellä Suomessa niin kuin julkisessa myynnissä neloskoppasta. Siellä on tällä hetkellä kaksi yksilöä. Ihan vaan tämmöiset ilmaiset shoutoutit teille, niin mä en saanut nyt automaattiyksilöä itse asiassa otettua videolle, mutta katsotaan sitten jossain vaiheessa, jos tarvii ottaa, niin mä otan vaikka semmoset. Mutta täällä Suomessa automaatti vapaari tällä hetkellä, kilometrilukemaa ei ole ilmoitettu, 24 000. Kuulostaako tämä teidän mielestä kalliilta vai ei? Kommentoi alle. Niin mun mielestä jos vertaa nyt, mitä tuolla 24 tonnilla olisi saanut niinku tuosta Japanista, jos sitä ykkösvaihtoehtoa katsottiin, niin
kuulostaa halvalta. Ja sitten meillä on 118 tonnia ajettu turbomanuaali täällä. Noin. Tässä on niinku 42 000 pyynti. Onko se halpa vai ei? Jos sitä vertaa maailmanmarkkinoihin, mut mun mielestä se on halpa. Ja viimeisenä meillä on sitten turbomanuaali yksilö. Tässä oli kilometrit aika korkeat. Mä en nyt tarkalleen muista, kun mä en ollut kirjoittanut tohon, mutta mulla on siitti siitä, niin mä korjaan sen tohon, jos siinä on jotain väärin. Niin 225 000 ajettu. Meillä on Suomessa 100 tonnia vähemmän ajettu. Niin vertailkaa itse vähän. Eli 97 vuosimallilta tää, ja tää on huutokaupassa ollut 3,5 kreidillä. Eli tekniikkana meillä on ahdettu 2 itse tai 6 vaihteisella manuaaliaskilla. Ja tää on huutokaupasta mennyt 3,5 kreidillä, joka on myös hyvä kuntoluokitusarvosana tän ikäisellä autolle. Kuvista nyt näette, että vähän samaa tyyliä, mitä toi kakkosvaihtoehto oli. Ja tää on huutokaupasta myyty 5 413 000 jeniä. Ja euroissa tää on 38 630 euroa. Pelkkä auton ostohinta huutokaupasta. Tähän 850 huutokauppakulu, 2500 rahtikulu, tästä köntästä 5% tullimaksu ja sitten siitä paketista 24% alviosuus. Siihen päälle 190 satamamaksuja. Tästä koostuu meillä yhteissumma 54 850 euroa. Se on aika paljon edukkaampi, jos verrataan se R34 GTR, mikä oli viime videolla. Jos et kurkannut vielä edellistä videoa, niin käy kurkkaamassa tämän videon jälkeen. Erityisen iso kiitos, että katsoit videon loppuun asti. Tykkää videosta, jos tykkäsit, ja kanavat tilaukseen ja sieltä hälytykset päälle, niin saat ilmoituksen, kun multa tulee uusi video ulos. Ja iso kiitos just sulle ja morjes!